Arhinmäelle. Te olitte nopeita vaatimaan muutoksia. Minkälaisia muutoksia? No ensinnäkin nythän viime kesänä annettiin luvat tai periaatepäätökset tehtiin eduskunnassa siitä, että 2 uudelle ydinvoimalayksikölle voidaan antaa luvat, mutta rakennuspäätöksiä ei ole tehty. Ja tällä hetkellä Suomen lainsäädännön mukaan rakennuspäätökset tehdään valtioneuvostossa. Mun mielestä olisi reilua ja oikeudenmukaista, että tehtäisiin poliittisen arvion jälkeen eduskunnassa. Ihmisten kriittisyys ydinvoimaa kohtaan on noussut ja syystäkin. Ja mä ihmettelin kyllä Jyrki Kataisen puheita aika tavalla, että jos kaikkialla muualla Euroopassa käydään avointa keskustelua ydinvoiman riskeistä, esimerkiksi Jyrki Kataisen kollega Angela Merkel lähti heti jäädyttämään näitä päätöksiä jatkaa ydinvoimalalle lupaa, niin täällä se, että ne, jotka on kritisoinut ydinvoimaa juuri näistä syistä, niin meidänkö pitäisi olla hiljaa sanoa, että tämä osoittaa, että ydinvoima on turvallista. Miksi Suomessa ei saa käydä avointa kansalaiskeskustelua ydinvoimasta kuin muualla Euroopassa sitä nimenomaan tehdään? Sitä pitää käydä. Ihmisillä on perustellusti huoli myös Suomen ydinvoiman turvallisuudesta, vaikka meillä on erittäin hyvät perusteet ollut tehdä näitä päätöksiä. Ne on harkittuja huolellisia päätöksiä, mutta kaikesta huolimatta pitää tunnustaa se tosiaan, että ihmisillä on nyt huoli, ja niihin huoliin pitää saada vastaus. Järkevä suomalainen harkittu vastaus. Me emme tiedä vielä, mitä Japanissa on tapahtunut ydinvoimaloissa. Emme tiedä, mitä tulee tapahtumaan. Se, että siellä on tapahtunut ydinvoimalassa vakava onnettomuus, kutosluokan onnettomuus. Tosiasioita ei vielä kaikkia tiedetä, jotta voisimme oppia tarvittaessa. Nyt tämä selvitys tehdään, ja sen jälkeen me pystymme käymään harkittua keskustelua ihmisten kanssa. Suomessa ei kenenkään tarvitse pelätä, eikä pidä tarvita pelätä sitä, että kun osa sähköstä tuotetaan uusiutuvien lisäksi myös ydinvoimalla, että onko se turvallista vai ei. Niihin asioihin pitää saada vastaus. Hyvin paljon tuli yhteydenottoja. Monella tuli sellainen maku, että valtiovarainministeri, kokoomuksen puheenjohtaja Jyrki Katainen pyrkii tässä tilanteessa, kun ihmiset on aidosti huolestuneita siitä, että mikä on ydinvoiman turvallisuus, niin näillä puheillaan torppaamaan sitä keskustelua, jota käydään kaikkialla muualla Euroopassa. Ja kyllä mä pidän aika erikoisena sitä, että perustellusta syystä kriittisesti ydinvoimasta käydään keskustelua, niin te pidätte sitä keskustelua haudoilla tanssimisena. Paavo Arhinmäki on tässä asiassa varmasti oikeassa juuri siinä, että onhan se selvää, että tämä realisoi ihmiselle ydinvoimaan liittyvät riskit, jotka on valitettavasti todella todellisia. Nyt näyttäisin punaista valoa. Nyt punaista valoa, mutta sitten asianmukaisesti käsitellään. Selvä. Arhinmäki. Lyhyesti. No, nyt olisi syytä lähteä katsoa kohti tulevaisuutta, panostaa kotimaisiin uusiutuviin työllistäviin energiamuotoihin. Itse asiassa Suomen kokonaisedun kannalta ei pitäisi antaa rakennuslupia myöskään näille 2 ydinvoimalle, jolle annettiin periaatepäätös. Se edistää suomalaista teollisuutta ja teollisia työpaikkoja, se, että tarvitaan kotimarkkinat esimerkiksi teknologialle, jotta sitä voidaan viedä eteenpäin. Sen vuoksi mun mielestä olisi tärkeää, että me siirrytään eteenpäin tulevaisuuden energiavaihtoehtoihin. Ja toisaalta minusta on vähän hassua tämä keskustelu. Olkiluoto 3 piti olla valmis jo vissiin 2 vai 3 vuotta sitten, ja sieltä tulee viestit harmaata taloutta, rakentamislaatu on mitä sattuu, että tässä niin kuin kovaa vauhtia ajetaan lisää ydinvoimaloita. Yritettäisiin saada nyt edes se 3 valmis. Fortumille niitä, selkeä ei, ja myöskin suhtaudumme kriittisesti rakennuslupiin näille 2, jolle nyt annettiin periaatelupa. Kiitoksia.